Mitä digiä on podcast eli äänijulkaisu, jonka voit kuunnella missä ja milloin vain. Tässä podcastissa sukelletaan digitalisaation maailmaan, pohditaan miksi ja millaisia sosiaali- ja terveysalan palveluita verkosta löytyy, miten niiden kanssa pääsee sinuiksi ja ennen kaikkea, miten niistä kehitetään sellaisia, että ne ovat jokaisen kansalaisen saavutettavissa helposti ja selkeästi. Mitä digiä podcast-pussi löytää tiensä monenlaisiin paikkoihin ja sen luona jokaisella on mahdollisuus päästä vaikuttamaan podcast-jaksojen syntyyn ja digipalveluiden kehittämiseen. Tilaisuudessa on mahdollisuus keskustella digipalveluista yhdessä alan tulevien ammattilaisten kanssa. Turvallisessa ja avoimessa ympäristössä voit kysyä, pohtia, nostaa esiin palveluiden epäkohtia ja antaa kiitosta siitä, mikä toimii jo erityisen hyvin. Sinun ei tarvitse tietää digipalveluista tai niiden kehittämisestä mitään. Mitä digiä podcast tarjoaa tilaisuuden oppia, oivaltaa ja saada vastauksia mieltä askarruttaviin kysymyksiin. Podcast-pussin luona käytyjen keskusteluiden pohjalta käsikirjoitetaan ja äänitetään podcast-jakso. Tilaisuuteen osallistuminen ei edellytä jakson suunnitteluun osallistumista. Voit siis tulla paikalle ja osallistua juuri sen verran, kuin itse koet hyväksi. Paikalla on myös aina paikallisen sponsorin tarjoama herkku. Valmis jakso on julkaisunsa jälkeen kuunneltavissa maksuttomilla alustoilla, kuten Spotifyssa ja lisäksi katsottavissa tekstitettynä YouTubessa. Mitä digiä podcast-tilaisuuden ja valmiin podcast-jakson toteuttaa Metropolia ammattikorkeakoulun opiskelijoista muodostuva monialainen tiimi. Tervetuloa kyytiin! Tehdään yhdessä digipalveluista ja niiden käytöstä selkeää ja miellyttävää.